Mä en töissäkään laita mitään kaappeihin, se tekee aina joku muu. Your courage, your power are not completely insignificant. Perhaps you can be made to serve. Do not fight. Oliko se niin, että eka nää ja sitten tuo Give yourselves over now, Iskonen, or be destroyed. sitten se heppu. Päällä voi sitten välislisko uudestaan ja... Ai niin, just se häviävä liskoliini. No eikä juosta sitä teetti läpi. On valmis. Kaktus ei ole valmis. Vahingossa päällä veskiä. Ja mä ajattelin, että sä et uskaltanut hyppää sieltä ylhäältä alas, koska se oli kyllä kieltämättä vähän ahdistavaa. Korkeampaa juna muiski siellä juosta. Vaikuttaa tulee toi menee, niin tulee. Ainoa, missä ei tuu korkean paikan kammoon, niin hyvä lentokone. Niin sehän nyt on korkealla on. Eikö siinä joku, se on varmaan tietysti niin korkealla, että jos aivot tajuisi kuinka korkealla siinä ollaan, niin mä kuolisin. Tulla tää kattaa ikkunasta nousua. Mulla on suoraan pystyyn. Mitäs Nipi? Mulla menee kyllä ikkunalasta nousua ja taskuta kiinni aina. Jaa, Aina joku viallinen. Ei mä pistäis mä tekin. Mä en oo kyllä tätä ajatellut koska Niin, mä oliks keskityn kyllä siinä nousus niinku istumaan. En katsele vaan. se Snipi tulos laivaan? Miten sä sinne pääset, kun se on aika korkealla se ramppu, mistä sinne mennään? Mä en Pidetään alas. Snipinkaan toisiaan niin kädessä, että me päästään sen karmeepaan. Ja yöllä sitten kannelle kattelee merelle. Ei se ei niin oo no, pelottavaa. nyt on varmaan se verta valosaa, että sieltä näkee. Viimeksi kun oltiin, oli niin pimeätä, ettei siellä sitten nähnyt mitään. Ei niin. Kävitte tätä kammalla. Choose Käytiinhän me Käsi siellä. nukkuu vai? so be it. Joo, niin että ei pidä pähkinöitä päästä. Ei Tekiltä se kerennyt, pähkinä. kun se heti vartioida pähkinä. Minä vaan meditoin siellä. Joo, Lepäsin niin vaan. syvästi. Käytänkö mä jossain vaiheessa on silmät houkuttelee uudestaan mua arvioisella. Potki vaan ilmaa. Et kerran lähtenyt pois, niin päästään nää uudestaan. Se paras oli kyllä ehdottomasti tää yritys saada se sänky. Siitä ei oikeesti tullut mitään, kun se liikaa tota. Tän yrittyä saa teitä oikeesti. Ei juuri mitään. Pisu. Pisu täältä. Sinne tuli. Perkele, kun tunnosin tähän paskalla kaiken päälle. Mulla on agro. Itse asiassa lennoissa niin mä varmaan kiinnitän huomioon niihin nousin ihan laskuihin sen takia, että mulla menee suurin osa ajasta siihen, että mun pää ei räjähdä. Eikö ton lähellä olla vai ei olla? Tankin takaa. Se meidän tankin takaa. Onko se nyt väliä ralliman tankin takaa? Sillä varmaan jollain Vai onko se sen etummaisen vaan? Creature. It Se will kuoli. be En tiedä. avenged. Ihan sama kenen takana on, niin vaan se etummainen sana. Niin no se voi olla. Mitäs päällä käskystä kannattaa olla? Submit or die! Vähän lähempänä, ettei ne viimeksi tuli. Aivan. Joo. Now you'll see Jaha. real power! Taas kusetus. On se. Oliko se Nightmare juttu, että sieltä tappaa? Joo. Täällä tää kusetus asfaltalla. 2 käden. Ketju. Here's 2 smoke. Now taste fire. Are you Äkkiä älä kuole. ready to obey?
Mä sit tietää mistä noita lämää otin. Mä niinku... Jotenkin se pukas se Ashara, se tullu ees Klosikseen asti. No joo. Kui? Aina on. You will fall. Now you'll see real power. Vähän niinku nopea vaikuttaa vielä tää hinkelivaihe. Near smoke. Kun tää nyt vaihtaa edes takastis aika kauan. Are you ready to obey? Kylläpäs se nyt jaksaa mua tehdä. Muut ampussit. Kyllä oli fiilikki joskus. Meilläkin semmonen porse pullo, minkä se kastaa, niin se niinku paistaa sitten menee. Joo. Ihan omankin laatuinen. Now you'll see real power. Ja kova. Near smoke. Now taste fire. Are you ready to obey? Taas nyt lentänyt. You are nothing. Brothers and sisters, grant me power. Now you'll see real power. Tää tyyppi toistaa ikävällä tavalla itseään. Near smoke. Now taste fire. Tulee källikrafonsa. Mikä on källikrakonen? No siellä toi. Keltaako. Jaa. Ootte sen uudelleen Or nimen. die. Joo, tää on källi, tää jälkimmäinen, se on kelteä. Onneksi ei tuu kolmesta. Vittu! Paskaa, kun se nyt pitää paiskoa jengiä joka puolelle. Mä nyt helvetti ymmärrä kuolla. One lost. 5 remain. It will be enough. Sirekki lensi vielä. Mihin asti